nimi on Ansku. Ja mä oon Elli. Me ollaan viestinnän opiskelijoita Suomen Ateenasta Jyväskylästä. Me ollaan tunnettu jo vuosia ja testattu opiskelija-alennuksia Suomessa ja ympäri maailmaa. Mut me ei olla vielä koskaan päästy yhdessä reissuun. Sen takia me päätettiin tarttua Isikin haasteeseen. Nyt. Me oltais just täydellisiä tyyppejä lähtemään Prahaan, koska ensinnäkin me tykätään putvarista ja toiseksi me tykätään kunnon tuhdista ruuasta. Lisäksi lämmetään tsekkiläiseen tapaan mustalle huumalle. Jos Isik lähettäisi meidät Prahaan, niin opiskelijan bucket-listalle menisi ainakin seuraava. Vanhan kaupungin kruisikierros ja ehkä muutamat kärrynpyörät Karlensillalla. Sivistytään museoista. Kevyemmästä kulttuurista voimme nauttia vaikkapa leffateatterissa tai salilla. Paikallisiin opiskelijoihin voidaan sitten tutustua Prahan yöelämään. Ja eheydytään opiskelijahintaisissa hoidoissa. Siinä olisi pintasukellus meidän viikonloppuun. Ahoi!